Meillä ei ole muuta keinoa kuin koettaa käytettävissä olevin voimin taistella vapautemme ja olemassaolomme puolesta. Näin sanoi ulkoministeri Erkko radiopuheessa, joka lähetettiin Yhdysvaltoihin talvisodan alettua 30. marraskuuta 1939. Ennen kuin Neuvostoliitto aloitti sotaa julistamatta hyökkäyksen Suomea vastaan, tapahtumat olivat edenneet verrattain nopeasti. 26. päivä marraskuuta Mainilan kylässä lähellä Neuvostoliiton ja Suomen rajaa oli tapahtunut joukko räjähdyksiä, joiden osalta Neuvostoliitto syytti Suomea tykistöiskusta. Tätä tapahtumaa kutsuttiin sitten niin sanotuksi Mainilan laukauksiksi. Kyseessä oli neuvostoliittolainen lavastus, josta saatiin kasus belli, eli sotaa syyhyn. Suomalaiset eivät kuitenkaan sitä sellaisena tuossa vaiheessa nähneet, sillä Suomi ja Neuvostoliitto olivat lokakuusta alkaen neuvotelleet 3 kertaa Neuvostoliiton esittämistä vaatimuksista liittyen sotilastukikohdan perustamiseen Suomeen sekä myöskin itänaapurin esittämiin alueen luovutuksiin. Nämä neuvottelut olivat katkenneet marraskuun toisella viikolla, mutta missään vaiheessa ei ollut sovittu siitä, että neuvotteluyhteys olisi poikki tai että neuvotteluita jatkettaisiin, joten suomalaiset olettivat, että tilanne jatkuu entisellään, voimassa olevat sopimukset, hyökkäämättömyyssopimus ja Tarton rauhansopimus ovat voimassa, mutta marraskuun aikana Neuvostoliiton retoriikka koveni. Se itse asiassa alkoi koventua jo aivan marraskuun alussa, kun neuvottelut olivat käynnissä, niin Pravda ja Izvestia-lehdissä jo suoraan vaadittiin Suomelta samanlaisia myönnytyksiä kuin Baltian mailtakin ja sekä varoiteltiin Puolan kohtalolla. Syytettiin Puolaa siitä, että tämä oli järkkymättömyydellään aiheuttanut sodan ja varoiteltiin, että jos Suomi ei hyvällä taivu, niin pahalla sitten Neuvostoliitto on valmis ottamaan sen, mikä katsoo haluavansa. Mutta suomalaiset eivät nähneet tämän koventuvan retoriikan tarkoittavan sitä, että oltaisiin menossa sotaa kohti, vaan Mainilan laukauksetkin ymmärrettiin tällaisena painostuskeinona. Mutta hyvin nopealla tahdilla 26. päivää sitten seurasi Neuvostoliiton tiukkenevat vaatimukset, hyökkäämättömyyssopimuksen irtisanominen ja 30. päivä sitten Neuvostoliitto iski Suomea vastaan. Tässä tilanteessa Suomen ulkoministeri Erkko sitten lähetti radiopuheen, joka lähetettiin siis Yhdysvaltoihin. Tämä oli itse asiassa toinen kerta, kun hän lähestyi radiopuheen avulla Yhdysvaltoja, joka itse asiassa tässä kansainvälisessä tilanteessa oli esiintynyt tällaisena toppuuttelijana, varoitellut Neuvostoliittoa vaarallisesta tiestä ja sanallisesti antanut aika paljonkin tukea Suomelle ja ylipäätään marraskuu 39 oli ajankohta, jolloin maailman huomio oli kiinnittynyt Pohjois-Eurooppaan. Suursota ei ollut Keski-Euroopassa missään erityisen aktiivisessa vaiheessa, joten maailman huomio oli sitten pohjoisessa, jossa Neuvostoliitto kohdisti nyt painostustoimia Suomea kohtaan, saatuaan sitä ennen painostettua Baltian maat hyväksymään sotilastukikohtien perustaminen. Erkko vetosi Yhdysvaltoihin ja kuullaanpas seuraavaksi sitten hänen puheensa, joka siis hyvin laajalti lähetettiin Yhdysvalloissa. Minä kiitän teitä siitä, että olen saanut tilaisuuden teille siellä Yhdysvalloissa jotakin sanoa nykyisenä niin vakavana hetkenä. Siitä huolimatta, että Suomella ei ole ollut mitään muuta halua kuin halua elää rauhassa, omassa kolkassaan hyvissä naapurussuhteissa, sota on heittänyt varjonsa meidän päällemme. Suurvalta, jonka kanssa me olemme hyvien naapurussuhteiden ylläpitämiseksi neuvotelleet, jotka neuvottelut muuten ovat vielä jääneet avoimeksi, on yksipuolisesti irtisanonut hyökkäämättömyyssopimuksen, jonka olisi pitänyt ulottua vuoden 1945 loppuun saakka. On hyökännyt kimppuumme tänään ei ainoastaan pommittain rajoilla sijaitsevia asemiamme ja linnakkeitamme, vaan myöskin rauhallisia kaupunkeja hävittäen sairaaloita ja luoden sodan kauhua maamme yli. Emme ole tehneet mitään sellaista, joka olisi antanut aihetta tämmöiselle hyökkäykselle.
Meitä on syytetty siitä, että me olemme ryhtyneet vihamielisiin tekoihin ja että meidän taholtamme olisi uhannut vaara tätä suurvaltaa kohtaan. Minä voin vakuuttaa teille, että Suomi pienenä kansana ei koskaan olisi voinut olla eikä voi olla mikään millään vaarana millekään suurvallalle. Neuvostoliitto on itse useaan otteeseen todennut neuvottelujen aikana, ettei mikään vaara uhkaa sitä Suomen taholta. Tästä huolimatta on se nyt viime päivinä väittänyt, että meidän tykistömme olisi ampunut sen aluetta ja että meidän sotamiehemme olisivat menneet Neuvostoliiton rajojen yli ja loukanneet sen koskemattomuutta. Huolellisten tutkimusten jälkeen olemme voineet todeta, että mitään sellaisia tekoja Suomen taholta ei ole suoritettu. Jopa eräät näistä syytöksistä ovat olleet käytännössä mahdottomia. On väitetty myöskin, että me olemme ryhtyneet epäystävällisiin tekoihin keskittäessämme suuria joukko-osastoja Neuvostoliiton rajoille, ollen tämä sodan uhka Leningradille. Kuten jo aikaisemmin sanoin, Suomi ei ole sellaisessa asemassa, että se voisi uhata Leningradia, eikä sillä ole vähäisintäkään halua siihen. Olen tästä ilmoittanut neuvostohallitukselle ja on Suomi myöskin ollut halukas vetämään Leningradin läheisyydestä pois joukko-osastonsa, jotka voisivat antaa jonkinlaista aihetta väitteeseen, että me uhkaisimme tämän kaupungin turvallisuutta. Olemme ehdottaneet sopimuksen mukaista näiden riitaisuuksien tutkimista ja myöskin olleet valmiita ryhtymään käyttämään sovintomenettelyä riitaisuuksien selvittämiseksi ja olemme myöskin aina olleet valmiita puolueettoman valtion välitykseen. Kerta kaikkiaan tahdon vakavasti ilmoittaa, että Suomi ei ole halunnut sotaa eikä halua uhata ketään eikä halua tulla miksikään kolmannen vallan välikappaleeksi. Suomi on politiikassaan halunnut vain rauhaa ja tahtonut vakuuttautua siitä, että se saisi elää rauhallista elämäänsä omien rajojensa sisäpuolella. Suomi on läpeensä demokraattinen maa ja on pyrkinyt koko itsenäisyydessä aikana hoitamaan asioittansa demokraattisten periaatteiden mukaisesti, täyttäen sitoumuksensa ja koettaen näyttää maailmalle, että se pienuudesta huolimatta olisi rauhan ja sivistystekijä Euroopassa. Me olemme nyt joutuneet hyökkäyksen uhriksi kaikista ponnistuksistamme huolimatta. Meillä ei ole muuta keinoa kuin koettaa käytettävissä olevin voimin taistella vapautemme ja olemassaolomme puolesta. Siitä huolimatta, että näin on asian laita, emme ole sokeita tähän taisteluun ryhtyneet, vaan viimeisen saakka ja edelleenkin olemme valmiit ristiriitaisuuksien selvittämisen sovintoteitse. Lähetän teille Amerikan suurelle kansalle pienen demokraattisen Suomen kansan lämpimät terveiset sen koettelemuksen hetkenä ja kiitän teitä kaikesta siitä, mitä olette tehneet ja myöskin siitä avusta, jota siellä on meille niin monessa muodossa annettu. Näin puhui Suomen ulkoministeri Erkko, kun talvisota oli alkanut ilman sodan julistusta. Yhdysvallat oli antanut voimakasta diplomaattista tukea Suomelle ja tämä tuki jatkui. Samoin Yhdysvalloissa myöskin suuren yleisön mielipide oli Suomen puolella, sillä pienen maan taistelu Venäjää vastaan näyttäytyi sankarillisena vastarintana demokraattisen maan taistellessa totalitaarista diktatuuria vastaan. Yhdysvallat ohjeisti omia kansalaisiaan poistumaan Suomesta, ja vaikka sympatia Suomea kohtaan olikin voimakasta, niin yleisesti ei uskottu siihen, että Suomella olisi todellisia mahdollisuuksia vastustaa Neuvostoliiton hyökkäystä. Mutta kuten seuraavat reilu 3 kuukautta osoittivat, niin itänaapurin suunnitelmat eivät aivan toteutuneet. Pieni Suomi pystyy yllättämään niin itänaapurin maailman kuin itsensäkin, kun taistelut käynnistyivät. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava se.